Nykyään pääsäkseen paratiisiin ja saadakseen 74 neitsyttä täytyy lentää tornitalon kylkeen lentokoneella. Mutta 70-luvulla asiat olivat onnellisesti. Ei tarvinnut tehdä kun yksi hittibiisi sai 74 neitsyttä. Jotka ei ollut ihan neitsyitä, mutta vähän käytettyjä. Se oli minin paratiisi, ne oli silloin 70-luvulla. Nyt täytyy tietysti näin isänpäivänä olla sitten tarkkana, että tuleeko sieltä niitä kortteja tai... Koska alkaa tulee tuntemattomien lasten kortteja, se vasta samalla. Mutta se hittibiisi meni jotenkin... No perhän ajassa, onkos mä tätä koskaan edes esittänyt, mä en näe. Miten? Se meni jotenkin, että... Kädet ylös, olette pidätetty. Kaikkea, mitä tästä jälkeen sanotte, voidaan käyttää todisteena teitä vastaan. Kuka roistojen kauhu on? Kemies ohkee ja peloton. Kuka kaveri on 3-8? Thank you, man. Hey.